köszönöm a munkanamiak. Mitä kenehiä? Vasta tietenkin. Poika nimeltä Pauli. Voi ihaninta. Okei, hei. Siis mä oon miettinyt, nyt mä muutin tänne uuteen kämppään. Sä oot jumalauta jokaisessa muussa huoneessa, paitsi toisessa holvissa ja makuuhuoneessa. Siis ihan oikeesti, siellä mun kämpässä joka huoneessa on jotain niinku taidetta tai jotain niinku. Esimerkiksi mun